sanotut, jonka joku kirjoitti minua. Voi vain elkästä, joka liitu ohjaa pitkin muuta pitkaa. Se on ensimmäiset koevedokset näistä näyttelyn kuvista. Ja sen jälkeen tosiaan alettiin kokoamaan näitä näyttelysarjoja. Ja nämä kaikki kuvat on oikeastaan vuodelta 2014 lähtöisin. Suurin osa Hanna on julkaissut Instagramissa, mutta on myös paljon, joita hän ei ole julkaissut paistaa. Meillä oli nämä 5 kuvaa johtotähtänä. Mä haluttiin ehdottomasti nämä 5 kuvaa mukaan. Ne oli semmoisia, mitä Hanna pystyi nostamaan tästä keskeneräisestä projektista itse omatoimisesti esille. Ja aika pian sitten, kun me ruvettiin käymään sitä kuva-aineistoa kertomassa jälkeen, niin ruvettiin huomaamaan, että tässä oli semmoisia selkeitä teemoja ja aiheita, joita me aluksi kutsuttiin ehkä työnimellä. Että meillä oli esimerkiksi, kuten tämä meidän pääsarja, missä näkyy myöskin Hannan oma kuva tuossa oikealla yläkulmassa, niin se kulkee meillä työnimellä Hileä. Se johtui tietysti sävyistä, että me lähdettiin ensin hakemaan semmoisia tiettyjä aihekokonaisuuksia. Mutta sitten aika nopeasti sieltä löytyy myöskin sävyjen ja tiettyjen kontrastien kautta myös semmoisia ihan konkreettisia aiheita. Ja ne oli esimerkiksi pyörän vuorot, jotka toistuvat tässä sarjassa. Tässä on myöskin hyvin paljon arkkitehtuuria, jyrkkiä varjoja, ne on hyvin omaleimaisia. Ja se mitä huomattiin, niin oli ehdottomasti varmasti näitä tämmöisiä eläin- ja luontoaiheita, esimerkiksi kukkia, lintuja. Lintujen merkitys on Hannalla ollut aina äärimmäisen suuri. Ja ne on kaikki kyllä nähtävissä näissä sarjoissa, ja se mitä sitten alkoi vähitellen muodostumaan, oli ehkä semmoinen tietty tarinallisuus. Ja se tarinallisuus näkyy esimerkiksi upeasti tällä seinällä, mikä on meille ehkä tämmöinen yksittäinen tämän näyttelyn kokonaisuuksista, mitä haluttaisiin tässä vielä nostaa esille. Niin tässä näkyy hyvin tämmöinen ehkä Hannan mieltymys kuvata iäkkäämpiä ihmisiä. Ja tässä kuvassa esimerkiksi on aivan upea nimi. Tämä keskimmäisen kuvan nimi on Mikäli voi mennä pieleen, jos seuraan heitä. Ja lisäksi tässä myöskin ehkä rinnalla näkyy semmoinen tietty yksinäisyys semmoisen niin isomman massan keskellä, joka toistuu useassa kuvassa. Installaatio tosiaan löytyy täältä oven takana. On installaatio, missä on ikään kuin pala Hannan maailmaa, siellä tavallaan esineistöä. Ja lisäksi tosiaan 2 tämmöistä vähän intiimistä kuvasarjaa, mikä löytyy Viewmasterin sisältä. Eli siellä on 2 Viewmasteria, mitä sitten valovasten katsottuna löytyy myös lisäkuvitusta. Ja lisäksi sitten 2 Hannan tekemää ja laulamaa laulua löytyy sitten kuultavina. Että se olisi mahdollista autenttisesti niin kuin Hannan käsialaa se koko kirjan sisältä.
jolloin se myöskin paneli sen, että ne, toisin kuin näissä näyttelytöissä, niin tuossa kirjassa ne kuvat on kronologisessa järjestyksessä, että niiden kautta pystyy näkemään sen viimeisen 3,5 vuotta suunnilleen kuvallisesti. Ja toinen asia, mikä oli, on, että nämä kaikki, koska suurin osa niistä kuvista on Instagramissa, niin siihen kirjaan haluttiin sitten laittaa nämä kaikki tekstit ja hashtagit, mitä siinä Instagramissa oli ollut. Koska Hannalla oli myös niin tapa, tai Hanna myös kommunikoi itse aika paljonkin niiden hashtagien mukaan, niin kuin kautta ja kertoi asioita niiden mukaan. Mutta me koettiin, että näissä teosten nimissä se olisi ollut uuvuttava se hashtagien määrä, niin nämä kaikki löytyisivät siitä kirjasta. Ja se vielä, että mikä siinä oli, mikä sitten nyt näistä teemoista korostuu tässä kirjassa eniten, on tämä postikorttimaisuus. Tosi monet hashtagissa Hanna-kuvissa on postcard from jotain, että itse ainakin tulkitsin sen vahvasti, että itse asiassa etenkin kun tämä oli tämä Instagram, oli se kanava, millä tavalla Hanna näin julkaisi, että nämä kaikki oli niin kuin tietyllä tavalla nämä kuvat postikortteja meille, muille tai maailmalle siitä häneltä, milloin mistä matkasta tai tunnelmasta tai tyhteestä tai yhä tahansa. Ja toinen asia, niin sitten sillä tavalla halusin niin kuin siinä kirjassa pitää sellaisen postikorttimaisuuden jollain tavalla niin kuin tunnelmana mukana. Hanna käsitteli elämää näiden valokuvien ja musiikin kautta hirveän rohkeasti ja avoimesti. Hän kuvasi hetkiä, odotusta, varmaan pelkoakin, rohkeutta, surua ja toivoa. Ja Sylvan työssä sairastuneiden ja läheisten kohtaamisissa, niin me käydään näitä tunteiden eri kirjoja läpi. Ja se on hyvin tärkeää, että niitä pystyy käsittelemään. Ja erityisen tarpeellista on luoda ja ylläpitää toivoa. Et se on se, joka leikkaa sen terävimmän ja viiltävimmän osan vaikeista ajatuksista ja tilanteista pois. Ja se antaa luottamuksen kääntyä eteenpäin. Minulle tämä on valtavan hieno elämys kokea nämä kuvat täällä. Nämä on kompaktisti täällä, mutta silti täällä on tämmöistä tiettyä avaruutta. Nämä ikkunat on isot ja kutsuvat, valottavat ihan ja niin edelleen, joten G12 Gallerian Annille suuri kiitos tästä mahdollisuudesta. Kuuntelin uudestaan viime viikolla sellaisen ohjelman, joka tuli reilu vuosi sitten Kulttuuri Ykkösessä, ja siellä pohdittiin aihetta Instagram-taiteessa ja taide Instagramissa. Ja sieltä jäi mieleen muutama asia, se, että miten siellä Instagramissa ollaan niin kuin julkisen ja yksityisen rajapinnassa, ja miten toinen asia oli se, että miten monelle Instagramin julkaisijalle voi tulla sekin ajatus mieleen, että niitä joku ikään kuin näitä visuaalisia päiväkirjoja lukee sitten vielä heidän kuolemansa jälkeen. Ja näin varmasti Hannan kohdalla on. Kiitoksia tämän tilaisuuden muusikoille. Eli Hannan veli Jussi on täällä perkussioissa. Sitten Pesola-yhtyeessä, jossa Hannakin oli mukana. Pesola-yhtyeestä Jouni Pesola ja sitten Markus Vallo, Jouni kitarassa ja Markus soittaa basseja ja Jouni laulaa ja kaikkikin laulavat siinä mukaan. Hienoa, että pääsitte tänne paikalle. Kiitos. Täällä me ollaan saatu nauttia Hannan kanssa musisoinnista, laulamisesta ja soittamisesta. Se on mielestäni siistiä ja mielestäni on kaikkein hienoa, että näkee, miten se jatkuu, miten se musiikki jatkaa elämässä. Hannan musiikki siis. Ja tämä kappale, mikä me nyt soitetaan, niin se aika hienosti niin voi sitoa myös näihin kuvien teemoihin, mitä tuossa puhuttiin tarinallisuudesta tuolla seinällä. Mitä
tämä nimi on We Are Stories. Ja tota, tämä Hannan säveltämä ja sanottama kappale, joka joskus varmaan 10 vuotta sitten luultavasti nauhoitettiin vain tietokoneelle kotona.